Valokuvaus on aina ollut mun juttu. Nuorisoliiderin avulla mä sain vihdoin hankittua kunnon kameran ja nyt mä voin tehdä mun harrastuksesta vielä jotain isompaa. Larppaaminen on mulle iso intohimo ja nuorisoliiderin tuella me saatiin kavereitten kanssa hommattua meidän seuraavaan peliin tarvittavat propit. Miekoista lavasteisiin ja tapahtumapaikan vuokraan. Mä oon aina nauttinut leipomisesta ja nämä nuorisoliiderin sponssaamat leivontavälineet tekee touhuilusta entistä mielekkäämpää. Ja mikä parasta, antaa luottaa mun omaan tekemiseen. Nuorisoliider auttaa rahoittamaan myös sun idean. Tsekkaa linkki biosta ja hae säkin jo tänään.